tätä päivää on odotettu, niin sitä varten harjoiteltu. Silti se tuo perosia vatsaan. Kannattaminen tässä on tärkeintä. Nyt täytyy olla punaisempi kuin koskaan. Minä olen kannattaja. FF Jaran kannattaja. Ei ole aina helppo olla Pohjanmaan kuningas. Se tuo tietynlaisia odotuksia. Taistellaan kuitenkin asemasta vuodesta toiseen tunteella ja taidolla. Se on se juttu. Nautinto. Eihän tämä aina ruusulla tanssimista ole. Välillä saattaa itkukin tulla. Mutta jos mun tuki auttaa pelaajia venymään vieläkin upeampiin suorituksiin, niin minä olen valmis tekemään sen. Uudestaan ja uudestaan. Erkki huumaa. Runsas yleisö ja huippuottelu. Silloin fiilistadion on huikea. Ollaan valmiita taistelua. Tästä kelpaa vaan voittaa. Minulle tämä ei ole harrastus, vaan enemmänkin elämäntapa. Se tunne, kun joukkue tekee voittomaali, se koskettaa sydäntä. Olemmehan Pohjanmaan herroja. Tätä. Peliä. Ei hävitä.